Kivitunturin tuvalla olla. Lirpputyttö on ainoa, joka tykkää laika saunoa täällä mökillä. Se on jokaisella reissulla, missä me ollaan saunassa oltu. Ei semmoista saunareissua kautta mökkireissua ollut, minkä Lirppu ei tulisi saunomaan. Aina kun ollaan jossain vuokramökillä, autio tuolla tai jossain, niin Lirppu haluaa tulla saunomaan. Ja aina on kumminkin totta kai ovet sillä auki, että se pääsee itse pois tänään, jos tulee liian kuuma. Oskukin siinä kävi vähän saunoskelemassa, mutta se ei hirveästi tykkää saunoa. Oliko siellä kirppu?